Joo, mä laitan tähän sisälle pommin. Hei, joku tulee kuulaa tänne. Tuolla vuorella jossa. Osuke siihen. Ai vittu! On lähellä vai pitkällä? Pitkällä, mä saan pingattua nyt. Ai joo, tuolla oli ihan vittu pitkä, joo mä näin sen. Mitäs se sanoo tähän vittu? Mä koitin samaa äsken. Mä yritän kiertää oikealta. Unes. Se ei näe mu, se ei näe mu. Se joo, on kaveri. Se kaveri on tossa. Toi kivi. Sinne kuulaa vai? Pois. Ai vittu. Hää, nyt on. Mulla. Sain. Mitä vittua? Ampuko tää mua? Mä laitoin strike sit tohon. Tule äijä. Tule äijä sinne alas. Joo, vittu tuhos mu. Sä etkö kummattu? Joo, se kyllä. Sain, yksinäinen pois. AKM. Testaa vaan. No saa porras tuon, se oli porras, se oli portaiden päässä, se oli portaiden päässä, porrasin sitä. Kyllähän. Joo. No mäkin osuin siihen kaksi kertaa. Sä näkko? En. Sain. Kaksi kertaa joku äijä sieltä. Kuulat vain loppu. Missä on se? Se meni tuossa äsken. Meni siihen vasempaan huoneeseen, just siihen pikkuikkunaan. Huone pois! Yksi äidillä. Liitti, sillä oli pleitit, mutta se on liitti.
Ois. Hyvä. Vittu Jarmo, nyt oli asia. Tuli täällä vielä yks äijä. Siellä oli vielä yks! Siellä oli vielä yks! Ei jumalauta! Ei jumalauta! Pois yks. Aukis, ikkuna aukis ylhäällä, siellä on flinkki. Mä taisin saada, mä taisin saada. Okei. Joo. Sai. Vittu mä ammun huonosti. Ammun niin huonosti. And with your admission that you feel the same. Varhana. I'll have reached the goal I'm dreaming of. Edes. Tuolla. Koukka oikeassa pääset siihen resettiin. Tuolla. Vittu lähe vittu. Sain pois tän. Tää juu. Millä se ampuu? Kehmeri. Op. Joo. Yksi mun luot, hei. Muuu.